liike oli ilmoittanut sinne, että heillä on rakenteilla oleva kerrostalo työmaa ja siellä on kamerat. Ja kameroissa näkyy, että joku liikkuu siellä rakenteilla olevassa kerrostalossa. Ja varmuudella on ihmisiä sisällä. Tässä tehtävällä oli se harvinaista, että saatiin erotettua samalle tehtävälle kaksi erillistä koirapartiota. Ja tällainen iso alue voi tarvita myös kahta koiraa yhtä aikaa erilaisiin tehtäviin. Teipattu toi kieleke auki. Rakennuksessa sisällä oli valo päällä ja kohdasta kyllä heti huomasi, että täällä on oltu ja... Sauli siinä osoitti hyödyllisyytensä ja vei meidät suoraan siihen huoneeseen, jossa oli työkalulaatikoita. Nämä oli murrettu, nämä työkalulaatikoiden lukot. Ikko jatkoi siitä kerrostalolta siihen pihapiiriin tutkimaan, että mitä sieltä löytyy. Ei, onks tää moottori? Joo, tää on moposkootteri. Tämmönen kilpi, kun... Siitä sitten Sauli johdatti meidät tämmösen moposkootterin luo. Joo, tää on tuore peli. Se on varmaan tullut tällä. Koira ihan merkkaa sen tosta. Joo, tässä on virtalukko rikki ja tässä on kypäreitä. Siinä jatkettiin Saulin kanssa ja Sauli vei sellaiselle muovipussille. Nyt tästä A-talon pihasta löytyy tämmönen muovipussi, missä on sähkötarvikkeita. Täällä on ilmeisesti jotain kytkimiä ynnä muita. Nämähän on semmoinen 50 kappale. Aika nopeeta. Sauli sitten tiedotti, että niissä muissa kerroksissa ylemmissä ei oltu edes käyty. Ja todettiin, että muita siellä ei ole. Ja kuultiin, että rakennustyömaalta oli poistunut henkilö juosten, jonka perään oli tämä paikalla ollut partio lähtenyt. Siinä hetken matkaa suoritettiin kilpajuoksua ja tällä kertaa poliisi oli nopeampi ja henkilö otettiin kiinni. Tosiaan se kulkupelikin nyt taisi löytyä, että tuommoinen anastettu mopo oli tuossa. Hyvin meni. Tämä kyseinen henkilö, joka oli nyt sitten kiinnotettu tähän varkauden yritykseen, oli kyllä vastaavanlaisia työmaihin kohdistuvia tehtäviä useita jo kontolla. Nämä henkilöt, jotka tekee tämän tyylisiä murtoja ja varkauksia, niin heillä on todennäköisesti tämmöinen akuutti rahan tarve päihteisiin tai ovat jo velkaa jollekin.